This is just a video about something that happened today that's complete and utter bullshit. No niin, moiksumuksut ja kaikki muutkin, joka tätä video eksyy katsomaan. Tänään 7. marraskuuta 2013 on tapahtunut se, mitä me kaikki YouTubeajat pelättiin. Ja se, mitä nyt on tapahtunut, on se, että Google on seivästänyt YouTuben rautakangella perseestä niskaan. Oletteko sattunut katsoa tuota uutta kommenttilaatikkoa? Ette ole varmaan vielä kerinyt katsoa, mutta kyllä, minä olen katsonut. Mitä helvetin saatana kyrpää siellä tapahtuu. Siis koko homma on tehty kännissä kusten. Mä en oikein osaisi selittää, kuinka persereijästä revittyy toi on, mitä tuolla on. Okei. Mennään kattoo, mitä siellä tapahtuu. Okei, siis tässä näkyy tämä mun YouTube-kanavan yksi videoista, toi uusin video. Tää Makeup Tutorial luonnollinen meikki. Ja mennään kattoo vähän kommentteja. Joitakin kommentteja on piilotettu, koska ne ovat todennäköisesti roskasisältöä. Okei, no palataan tohon myöhemmin. Sitten katsotaan, täällä on 16 tuntia sitten Jenina kommentoinut, 16 tuntia sitten Pinsku kommentoinut, Rosanna 14 tuntia, sitten on 22 minuuttia sitten Maija Styles. Mitä? Niinku, what the fuck is this shit? Ja nämä muut on sit menee niinku aikajärjestyksessä. Mitä nämä kolme on? Niinku nämä 16 ja 14 tuntia sitten. No ne on top-kommentteja. Ajaa, no miksei niissä näy sit tykkäyksiä? No vittu kun en tiedä. Missä ne on? Miten mä voin tykätä tästä kommentista? En vittu mitenkään. Sitten mä ajattelin, että no Pinsku laittoi hauska kommentti. Mä voisin vastata siihen. Hetkinen. Mistäs mä vastaan siihen? Mä koitan painaa tosta. Ei. Tulee nää perusavaa linkki. Ei. Ei. Tosta tulee noi samat. Tuolla toi asetukset, hei. Katsotaan. Tuolla on asetukset valikko. Ai. Siellä on vaihtoehto on poista. Pois saatana. Ja tosissaan mitään muuta vaihtoehtoja ei näy. Otetaan tosta vaikka toi eka kerta video. Noin. Sitten mennään kattoo taas niitä kommentteja. Joitain kommentteja on piilotettu, koska ne ovat todennäköisesti roskasisältöä. Ja niinku huomaatte, täälläkään mä en pysty vittu vastaamaan nyt tän Emilian kommenttiin, vaikka mä haluisinkin. En vain voi. No, katsotaan sitten. YouTube on piilottanut jotain kommentteja, koska ne on roskasisältöä. Arvioi kommentit. Katsotaas. Meidän kanavalla olisi haaste ja olisi kiva, jos tekisit sen. En pidä sun tukasta, pidämme siitä tukasta, kun sulla on vanhoissa videoissa, okei. DJ Pate on kyllä niin legendaarinen. Ihana valotus, no. Itä oli nokialainen. Onko nämä roskapostia? Onko? No ei ne oo roskapostia. Eli merkataan tosta. Otetaan kaikki, hyvä. Ja sit tosta hyväksy. Mitä? Mitä ei tapahdu? What is this shit? Okei, no vittu et vituttaa, mä koitan poistaa ne. Okei, en mä voi poistaa niitä. Sitten kun mä painan lopeta tarkistus, joitain kommentteja on piilotettu. Saatana vittu. Ja tässä ei oo edes kaikki, niinku mulla kestäis puoli tuntia, että mä kävisin koko tää paska läpi. Yes. Niinku mä olen vähän niinku sanaton tästä. Niinku, kuka niinku ajatteli, että tää voisi olla hyvä idea? Niinku vitun kesätyötekijät siellä niinku $6 tuntipalkalla ollut perselemässä niinku. Tää ei ole teille ehkä niin iso juttu, koska, tai siis niinku suurimmalle osalle tämän videon katsojista, tää ei ole välttämättä niin iso juttu, koska te ette ole niinku sisällön tuottajia. Mut niinku mulle, kun mä teen tätä sisältöä tänne, mun pitäisi pystyä hallinnoimaan noita kommentteja, mutta ei, YouTube vetäsee persereestä keskisorme ja tunkee sen mun anaaliini. Vittu, siis kun se niinku oman
Siis niinku omaan pesäänsä. Niinku... Liittykää Google Plusaan, tää on varmaan vittu hyvä idea. Voitte tunkea se vittu hyvä idea anaaliin. Okei, eli tää on nyt tämmönen nopea avautuminen aiheesta. Jos te haluatte nähdä niinku, siis oikeesti hyvän videon tästä aiheesta, joka selittää niinku kunnolla nämä asiat, niin käykää kattoo Harshly Criticalin, taitaa olla uusin video. Why? Because, haha, Google Plus. Get a Google Plus, you can leave a comment. Bullshit. It's utter bullshit, is what it is. Mä voin linkat itse asiassa tohon alas, niin saatte käydä kattoo, jos siis osaatte englantia, toivottavasti osaatte, jos ette osaa, niin takas kouluun. Ei mulla muut tänään, paitsi et vittu et mä oon vihainen. Ei saatana.